Vinksit muuttivat Gardeniaan ja heidän lemmikkikauppansa kukoistaa. Sky ja muut spesialistit saapuivat oikealla hetkellä suojelemaan vinksejä velhoilta. Bloom ja tytöt eivät ilahtuneetkaan heidän saapumisestaan. Miten käy vinksien ja poikien romanssin? Noidutut lemmikit. Tänään ihan tarpeeksi. Mennään takaisin kotiin. Toivottavasti löydetään maan vikakeiju pian. Miksi Gardeni on näin iso paikka? Liian iso. Okron voi löytää hänet meitä ennen. Me löydetään hänet kyllä. Tarkkailkaa sitä taikajälkeä, joten silmä kovana. Sanopa se Stellallekin. Voi ei, herää Stella! Mitä? Syödäänkö aamupalaa? Sinä nukahdit taas. Tämä etsiminen käy voimille. Ja minua harmittaa se typerä riita poikien kanssa. Minulla on stressi. Älä valita, Stella, vaan keskity. Hei, Larry, odota vähän. No pian. Tykkään maasta. Se on niin vehreä. Millaistahan täällä oli, kun keijut hallitsivat? Jaa, kuule. Harmonia katosi heidän jälkeensä. Maailma on epätasapainossa. Faragondan antamassa kirjassa luki, että Believix-keiju saa ihmiset taas uskomaan keijuihin. Maan viimeinen keiju on tämän paikan ainoa toivo. Hänen kohtalonsa on siis jo päätetty. No hän on vielä piilossa. Parasta mennä töihin. Edessä on kiireinen päivä. Tulkaa sisään, herrat. Hienoa, Duma. Nyt äkkiä, vinksit palaavat pian. Ja asettamamme keijuansa on täällä odottamassa heitä. Vinksit ovat säälittäviä keijuja. He ovat myös todella ärsyttäviä. Kuin inhoja siivekkäitä hyönteisiä, jotka on vaikea napata. Ja joskus he jopa pistävät. Siksi me jätämmekin heidän tuhoamisen joillekin muille. Te pienet otukset. Söpöjä ja avuttomia. Tai ainakin kunnes niille tulee nälkä. Eipä hullumpi paikka. Eihän tämä mikään linna ole, mutta kyllä täällä hetken asuu. Kyllästyttää olla jouten. Olen spesialisti, kaipaan toimintaa. Jos toimintaa kaipaat, tee palvelus ja hae minulle lasillinen mehua. En tarkoittanut tuota, mutta ihan sama. Herrat, toin teille uusia vaatteita. Nyt ainakin näytetään, että kuulutaan tänne. Mitä te myrtseilette? Eiväthän ne univormujamme ole, mutta kyllä ne menettelevät. Enpä tiedä, ne on vähän... Näyttävät isoilta. Ostitko varmasti oikean kokoisia? Ne ovat kuulemma kuuminta muotia pojilla. Mutta jos vihaatte niitä, voidaan aina pukea viitat ja miekat. No, yksi ongelma ratkaistu. Mietitäänpä sitten keino ansaita rahaa. Meidän pitää hommata paljon rahaa asumiseen. Se on kuulemma tosi kallista. Meidän pitää myös yrittää pysytellä tyttöjen lähellä. Heitä pitää suojella. Jos he ymmärtäisivät, että me tehdään tämä... heidän takiaan, niin ehkä he leppyisivät meille. Olisi kiva, jos he eivät kaveraisi niiden tyyppien kanssa. Panttasin Iraklionin sormuksen asunnon takia, joten aletaan tienaamaan rahaa, jotta saan sen joskus takaisinkin. Hei! Löysin ratkaisun ongelmaamme! Ai lukemalla lehteä. Töitä! Tässä on osio, jossa etsitään apua yrityksiin. Yksi paikka etsii mekaanikkoja. Me tunnetaan alusten mekaniikka kuin oma taskumme. Aivan. Maan koneet ovat alkukantaisia. Työt sujuvat siis kuin unelma. Herra Oil, me olemme alamme parhaita. No, hyvät mekanikot kelpaavat aina, sillä hommia on paljon. Näyttäkääpä, mitä osaatte tehdä.
Miksi heitit tuon? Luulin, että otat kopin. Se on jakari. Ja tuo auto kaipaa huoltoa, joten hommin vain. Ai, totta kai. Minä pelleilin. Me korjaamme auton tällä. Moottoriosa ei aukea. Kas noin. Onpas auton moottorin avausmekanismi alkeellinen. En näe energian jakajaa. Myös latausmuunin ja retropropulsiogeneraattori puuttuvat. Tämä ei olekaan niin helppoa kuin me luultiin. No, ehkä Nabu voisi taikoa tämän auton ehjäksi. No, voin tietty yrittää, mutta en voi luvata mitään. Varaan ajan tiistaille. Näytän, missä pesutilat ovat. Tulkaa. Kiitti. Asiantuntijamme Stella pesee petit täällä. Tässä on ruokkiamme Flora. No niin, pikkuiset. Nyt on treenin aika. Täällä ne treenaavat Leilan kanssa. E ja K ja K ja hop. Ja sitten ylös ja alas ja ylös ja alas. Nyt rankin kohta pyörikää! Hei Bloom, tämä on kai sinun. Äiti, isä, ihana yllätys. Tulimme vain katsomaan, miten pärjäätte. Olette olleet reippaita. Kauppa käy todella hyvin. Hei, tämä on teille. Suuret kiitokset. Ilman apuanne tämä ei olisi onnistunut. Eivätkä nämä petit olisi löytäneet kotia. Bloom ei olisi tarvinnut. Tietysti me autamme teitä. Olemme niin ylpeitä sinusta, kulta. Kiitos, isä. Me taidamme jatkaa matkaa. Sinulla on varmasti paljon töitä, vai? Olette ihania. Miten nettisivut edistyvät? Lisäsitkö jo kuvani? Ai sen, missä olit juuri herännyt. Katso! Mitä? Kai sinä pelleilet? Hommat sujuvat hyvin. Winx Clubin nettisivuilla on hirveästi kävijöitä. Kaikki haluavat adoptoida petin ja jotkut yrittävät saada useita. Tiedätte säännön? Niin, vain yksi lemmikki kullekin. Sillä tavalla kaikki halukkaat saavat. Näemmä jotkut luulevat, että nimeä vaihtamalla pystyy adoptoimaan useamman kuin yhden koiran. Onneksi me huomattiin se. Niin. Halusin varmistaa, että lemmikkejä riittää kaikille. Mutta mitä he tekisivät kaikilla koirilla? Ehkä he rakastavat eläimiä. Tai ehkä he haluavat myydä niitä eteenpäin muille. Pitäisi selvittää, ketkä niitä yrittävät saada. No se ei ole vaikeaa. Jokainen pyyntö tulee samasta osoitteesta. Mennään siis yllärikäynnille. Oi hienoa, rakastan ylläreitä. Onko täällä ketään? Voi ei. Se on Mitsi. Hän on kamalin naapuri, jonka tiedän. Mutta nyt hän on asiakas, kuten kaikki muutkin. Joten vedä hymy kasvoillesi ja ole hänelle kiltti. Ai tämä on siis se kuuluisa uusi taikapetkauppa. Tarvitsetko apua? Kuulin, että täältä saa adoptoida uskomattomia otuksia. Mikä tuo on? Onpa se ihanaa. Anteeksi, mitä? Haluan tämän. Täydellinen lahja äidilleni. Sillä on vielä ruokailu kesken. Älä hössötä siinä. Anna tänne sen. Minä ruokin sen. Hei Bloom, oletko töissä täällä? Paketoitteko te myös? Emme. Se on eläin eikä lelu. Voit laittaa luottokorttisi pois. Tuo otus ei ole myytävänä. Niin juuri. Emme myy niitä, vaan annamme ne adoptoitaviksi. Hauskaa päivää ja tule uudestaankin. Tai älä tule. Tytöt, taitaa olla aika ruokkia petit. Niillä on tosi nälkä. Mikä mekkala? Me ollaan vain vähän myöhässä. Ei tarvitse kiukutella. Ne käyttäytyvät oudosti. Ne ovat todella jännittyneitä.
Titanin ja mustan kehän velhojen tekosia. On vain yksi keino. Vinksen! Hei, odota, odota! Kas näin, voit aloittaa. Wings, Enchantix! Mainosta kaupalle, jos muut näkevät ne. Stella. Laserhäkki! Hienoa, Tekna! Keijuilla on sisua, mutta he eivät tule voittamaan. Tarvitsen pitkän ja ohuen köyden. Ei mitään hätää, homma on hoidossa. Eikö kukaan kertonut teille, ettekö nähneet kylttejä? Ha? Mitä kylttejä? Ne tyypit saavat kuulla kunniansa. Me kuvataan leffaa. Teidän pitää pysyä kaukana tai joudutte kuvaan. Leffaa? Olisiko minulle käyttää? Ehkä voisit kysyä ohjaajalta. Nähdään elokuvissa. Onpa todellista. En erota edes vaijereita. Moottori on niin alkeellinen. En tiedä, mistä aloittaa. No, Nabu. Tein parhaani. Toivottavasti taikani tehoaa tähän ruostekasaan. Se on vanha, mutta kestävä auto. Käynnistä se. Hei, katsokaa tuonne. Ne on Wingsit. Mennään jo. Kamut, he eivät ehkä ilahdu meistä. He ovat tyttöystäviämme ja he tarvitsevat meitä. Mihin nuo mokailijat menevät? Jos me ei murreta taikaa, petit syövät meidät. Nälkä, aivan. Ajatelkaapas, ne muuttuivat ruoka-aikana. Ehkä niille pitää antaa vain ruokaa. Ei kai taas. Mehän sanottiin, että pärjätään omillamme. No olipa kiva vastaanotto. Oletteko täällä auttamassa? Vai koska ette luota meihin? Me tultiin tänne suojelemaan teitä, halusitte tai ette. Valmiina tulittamaan!
Seis, ne ovat pettejämme. Ai nuoko? Ovat kasvaneet hieman. Ne pitää muuttaa ennalleen. Leila, me tarvitaan köyttä. Harhauttakaa niitä! Tietysti. Tänne, Kisumisu. Meidän pitää keskittyä Enchantix-energiaan. Meidän pitää houkutella noita otuksia. Nälkäiset suuret pennut tarvitsevat ison kukin ruokaa. Siirtoloitsu, tässä ovat kaikki kauppamme eläinruuat. Tulkaa syömään! Voi ei! Se toimii! Siinähän te olette pienet enkelit. Loitsu on murrettu. Ihan naurettavaa. Hävisimme murkina kupille. Ongelmamme ovat nuo tytöt, joilla on koko ajan onni myötä. Jantos oli oikeassa. Ensi kerralla teemme kuten sanot. Joten kaikki on okei. Joo, siltä vaikut. Ai voi ei mitsin pet. Jos sekin on noiduttu, niin hän on suuressa vaarassa. Mennään. Hei, seurataan. Haetaan automme korjaamolta. Autommeko? Tästä ei hyvää seuraa. Nabu, tehosta tämän moottoria. Tämä vauhti ei riitä. Korjausloitsu voi tehota. Tein ekalla kerralla jotain väärin, mutta nyt pitäisi onnata. On pakko. Tämä ajoneuvo ei kulje yhtään kuin aluksemme. Nuo kyltit taitavat kertoa meille jotain. No mitä muka? Kuka niitä ehtii katsoa? Blue, mitä teet täällä? Onneksi se nukkuu. Sen juoma maito piti sen rauhallisena. Tietysti se nukkuu, koska se on juuri ruokittu. Pystyn huolehtimaan siitä. Se on nyt minun. Kuules, Mitsi. Se... se pitää viedä terveystarkastukseen. Sehän ei käy. Ystäväni haluavat nähdä sen ja olen myöhässä. Ei millään pahalla, mutta minä häivyn. Itku, pysäytetään hänet. Hän meni tuonne. Saammeko kyydin? Vaikka kuinka tiivistettäisiin, että silti mahtuisi. Hoidan homman. Voi Nabu, olet niin hyvä. Niin, osaan käsitellä autoja. Tulkaa sisään ja pitäkää kiinni. Paras mennä jo. Mitä tapahtuu? Hei, olen Brandon ja pelastan henkesi. Flora, onko kissan raksuja vielä? Muutama. Otin niitä varuiksi mukaan. Se on nyt ohi, pikkuinen. Kaikki on hyvin. Eikä kukaan nähnyt. Se leffajuttu ei varmasti olisi enää mennyt täydestä. Sinä pelastit minut tuolta otukselta. Kiitos. Brandon! Miten sä otit tehdä noin? Mut Stella, minä vain yritin... Senkin liero. Ja sinä, sulhoryöstäjä, minä muutan sinut sammakoksi. Stella, oletko sekaisin? Mitä teet? Hän on avuton tyttö. Hän suuteli sinua ja... Ja teit johtopäätöksesi tietämättä, mitä tapahtui. Tässä lemmikkisi. Voit pitää sen. En halua sitä enää, mikä lie onkaan. No, te ette taida tarvita meitä enää, joten... Kiitos avustanne ja Sky, siitä toisesta jutusta. Niin, Bloom? Ei mitään. Ei sen väliä. No sitten, nähdään. Hei, Brandon! En ole kertonut nimeäni. Olen siis Mitsi ja... Anteeksi, Mitsi, mutta minun on nyt mentävä. Me tapaamme taas, Brandon. Tyttö ei päästä pelastajansa otteestaan. Äh, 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 äh.
Vai suvaitsivat herrat palata? Enpä olisi uskonut, että kehtaisitte vielä näyttää naamojanne täällä. Katsos, meille kävi vähän hassusti ja... Ensin te melkein räjäytitte paikkani ja sitten veitte työn alla olevan auton. Jos tavoitteenne oli saada potkut heti, niin onnea. Hei, me voidaan olla huonoja tässä, mutta ei varkaita. Pidä autosi. Tämä ei ole autoni. Ellette sitten taikoneet sitä. Niinpä niin. Entä jos me korvataan kaikki vahingot? Mitä me ollaan velkaa? Tuo riittää hyvin. Viekää se rähkä pois. Hienoa se rahoista. Vielä toinen tällainen päivä, niin panttaan kruununjalokivet. Hei kamut, kuulkaas. Sain töitä. Oikeasti. Näette edessänne suuren elektroniikkakaupan johtavan konsultin. Korjaan tietokoneita ja muuta elektroniikkaa kotoa käsin. Sitten voin olla myös teidän kanssa. Hieno homma. Vihdoinkin hyviä uutisia. Piristys, Stella. Vinksit voittivat taas. Joo, mutta miksi tämä tuntuu tappiolta? Seuraavassa jaksossa vinksit ja spesialistit ajautuvat uusiin riitoihin, eikä mustasukkaisuudelle olisi nyt aikaa. Vinksit saavat selville, kuka maan viimeinen keiju on. Mustan kehän velhot ovat jälleen kerran valmiita iskemään. Itsensä kun luottaa, unelmansa toivottaa.